Marammara! Ei veljestä! Mahtaa olla huono päivä tänään. Vittu! Ei vittu, vituttaa tänään. Ai vittu! Ei saa kirjoita noin paljon tämän perheohjelman. Niin näin. Mitäs sulla on peräluukussa? Ja entä auton? Siellä on 7 kiloa savea. Sitten on Behringer-kaappeja. Samoja asioita siis. ja viedään tuosta tammiovesta sisään. Mites pojat, uudet biisit mahtaa lähteä tänään. Onko luottamus vahva? Lähtee varmaan tosta noin. Sillä että niin. Hot and cold, up and now ja yes and you are you. Nimenomaan. Sillain ne menee. Mitäs muuta uutta asetetaan tänään? Poisoni. Tonne. Mitäs Vili lähtee Poisoni tänään? Pääsäännö. Tänne tulitte sitten. Sieltä saapuvi. Mistä sä tuut? Hän kotoa kitaran. Kuulin, että sellaista tarvitaan keikalla, jos on sellisti. Joo. Häh? Ei. Mutta mä pistän silmät kiinni ja toivon parasta niin kuin joka asiassa, mitä ei osata. Aika hyvä trumpusoundi. Joo, ei kovin luomu. Ja mitä täällä siis pojat tapahtuu, kun kertoo vai jokin? Jos Anto jättää tuopin tuohon, oli Anton alkuperäinen suunnitelma. Niin. Tuopi, jossa on olutta. Jumalten nektaria ja ambrosiaa, että jos Anto jättää tän tänään, niin kyllä se siitä saatana tipahtaa. Ja tonnehan se meni. Supparintaa. Mutta nyt ei surise. I tell you why. I'm a rocker. No.
Soveras-orkesterin basisti Antto Tuomainen puhaltaa nyt ajokunnon todistamiseksi alkometriin. Seuraavan päivän aamu. Sitten odottelemme, kuinka numerot muodostuvat. Kai mennään autolla. No semmoisen näytti sitten. Ihan selvä ajokunto. Joo.